Lava 2, Anne Penttinen, Suomen Kahvakula. Lava 3, Johanna Seppälä, Suomen Kahvakula. Lava 4, Ulla Pulkkanen, Konnevel Orneli. Maria Mäkitervo, Suomen Kahvakula. Viimeinen lava, Tiina Parttimaa, Tarvo Matinko. Tuomarit nostetaan valmiina, pelataan lahtaasti. 5, 4, 3, 2, 1, start! Eli tosiaan sen Facebookiin yleisölle terveisiä, että mä koitan noita ajankäytöitä sanoa välillä. Että terve vaan. Ensimmäinen minuutti. Nyt on itse asiassa välillä kertonut tosiaan kaikille, että mä vähän yli 10 siellä taulussa. Katsotaan SE-tulokset tästä välissä. Eli miinus 6 kasissa oli 145. Tervi Järjellä edelleen niin yrrittävän kova tulos. Ja mikä on jännittävää, niin kun mennään yli 6 kasilta alle 75-sarjassa, niin siellä on Tervi vielä myös Suomen ennätys, mutta se on vähemmän, eli 134. Eli haetaan semmoista 40 suunnilleen tässä, jos meiltä ennätyksiä rikkoa. Ei niitä joka kerta rikota. Ja nyt veikkaa, että tänään useampikin ennätys tullaan rikkomaan ihan niin suorastaan väkivaltaisen tavalla, että yli mennään reippaasti. En tiedä vielä mitä näistä. Kaksi minuuttia meni siinä. Eli tuloksia tästä lava 1, 20, lava 2, 22, lava 3, 22, lava 4, 24, lava 5, 25, lava 6, 22. Eli aika tasasta vielä, ei lähtenyt kukaan kirittää hirveästi ohi. Ehkä lava 5 tossa. No, Kiepsen hieno johto tässä vaiheessa. Yleensä niin kun sanotaan pari ekaa minuuttia välttämättä kerro ihan hirveästi, jotain yleiskuvaa tahdista se voi antaa, mutta paljon voi tapahtua vielä matkan varrella. Eli tosiaan, kun vedetään tuon kuulen tuohon rinnalle, niin sit kun se on siinä rinnalla, niin sanotaan niin meidän kesken lajissa niin räkkiasennoksi, jos nyt sanoo, että kuulla on sylissä. Siinä saa kuitenkin viettää aikaa niin kauan kuin haluaa, eli sanotaan taukopaikka. Et kuulahan ei saa laskea missään vaiheessa maahan. Tai saa laskea, mutta sitten se setti loppuu siihen, eli tuloksen laskeminen loppuu. Kädenvaihtoja tosiaan tehdään vaan kerran yhden kuulan toistamisessa. Ja kuten voitte kuvitella, niin yksi paikka, missä on vähän rasittunut, on niin käsi, mutta jotain niin jonkin verran tuntuu kädessä, jota tuossa nostaa. Ja niin kestävyys on yksi tärkeä tekijä. Muuten tietty yleiskunto on hirveän tärkeä. Hyvä nostotekniikka ja yleiskunto, niin ne on niin tärkeimmät asiat tässä lajissa. Ja tietenkin se henkinen kantti, sisu, sitkeys, miksi sä haluat kutsua. Voimakin on tosi tärkeä, mutta ei niin ehkä määrävässä roolissa jossain muissa lajeissa. 4 minuuttia mennä. Ja siellä näyttäisi nyt kova. 5 on kärjestä, 4-6 tulos.
Kuten näet, tässä on paljon eri tyylejä nostaa. Eli joku tekee sitä rinnalla pikkasen eri tavalla. Joku vähän sen työnnössä on näitä vaiheita, eli on niin sanotaan työntövaiheesta allemeno, ja allemeno, jotka tekee tosi vähän, ja jotkut menee vähän syömälle kyykkyyn. Pääsee, että semmoinen tapahtuu, eli käden pitäisi suoristua ennen jalkoja, sitten se on yleensä se homma menee sitten oikein päin. Ja yksi mitä tarvii toki on maltti, ettei maltaa tehdä. Ja 5 minuuttia oli siinä. Edelleen näyttäisi, että on lava 5 siellä edelleen kirittää 5-15 on siellä. Heti perässä on kylläkin lava 4-5-3, lava 2-5-4. Mutta aika tiukkaa sanoisin, että tää ei ole näiden ihmisten keskellä. Kova tahti on päällä. Eikä sit 120 mennään vähän yli, mutta nice. Ja nyt kotona vähän treenaa, niin voitte kokeilla, mutta kannattaa lähteä sitä vähän vähemmästä minuuttimäärästä eikä saa pari minuuttia vai kensiä lähteä kestää. Heti kun tulee vaikeuksia, niin menette tonne Oulun kartaseuraa treeneihin ja pysy vinkkiin. Kuusi minuuttia, 4 jäljellä. No edelleen näyttäisi lava vitonen siellä kärjessä menee aika 16 on tällä hetkellä. Kakkonen on ihan saman tien perässä, 4 myös, eli nämä 3 on ihan selkeästi samoissa lukemissa. Lava 1 siellä, niin 12 pääsi, nyt on 6 siellä. 6-8 on nyt johtamassa. No, 4 vitonen alkaa mennä aika liikkeelle. Okei, nyt näyttää siitä, että tosiaan toi 4 lähtee kirittää. Ollaan nyt ihan täsmälleen samassa, 71 molemmilla. Tulee kiva taistelu tästä loppuun kohti vielä. Muistakaa yleisesti vaan kannustaa sitä omaa suosikkiin. Varsinkin ensi vaiheessa, kun on 7 minuutin tuntuma. Ja 7 minuutin tosiaankin. Se ohi, että hän menikin vieläkin. Tämä ykkönenkin on siellä ihan tuntumassa kyllä. Puhutaan nyt 79, että tuo nuottavat tulos eli 4. Tuo on 2 sama. Todella tiukkaa. Hyvä kisa, näin se pitää mennä. Ei mielenkiintoisempaa kannattaa tekee, jos tekee itsekseen autotallissa, sitten saatte samaan kilpailukunnan, toinen kirittää vieressä. Vähänkin näkee, toinen alkaa luovuttaa, että sit saa itselle potkuu, jos toinen lähtee kirittää koko ajan. Se voi ahdistaa. Tää on tosi mielenkiintoinen katsoa, miten tästä reagoi. Noin 8 minuuttia, 2 siellä, hyvä! Tämä 4 vetää johtoa, 86 tällä hetkellä. Heti perässä on ollut 5 kanssa uudestaan, ollaan 2 myös. Okei, 1. Se on todella tiukkaa. 1 4 ja 5 on samalla tulos, 8. Nyt on tiukkaa. Nyt se kannustusporukka on enemmän siihen hommaan. Erittäin tiukkaa tavaa. Ja tosiaan voi 11 ratkaista sen voiton. Todella tiukkaa. Hyvä, juuri näin. Täältä kauan tulee nyt. Lava 1-4. On 5 sama. Joo. 5 minuuttia. Niin. Lava 1 vastaan 7. Ja vitonen tekee sen saman minuutin. Ja on mahdollisesti kaikilla, kannattaa hakea kiinni vaan. Täällä on 102
Lehtonen. Toinen meininki, nyt on hyvä näkö. Kalle Seppa! Nyt Vitonen ottaa yhdellä. 15 sekuntia. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Todella kova täyttö. Joka yhtenäistä tänne 110 toistoa oli todella tiukka. Lähti vähän loppukierros, vähän ylittää se. Erittäin hyvä.